Se puree se häntä. Sitten näin tunne oikein kaksintaistellukäsitettä, että se on, jos se on menossa tappeluun, niin siinä saattaa olla 4-6 kissaa tappelemassa ja että niin kuin lähin uhrari, mihin vuotetaan hampaat. Voi Uuno sun kanssa. Sitten välillä käy näin, että... Mut ei näköjään sattunut. Ei, nää on putoillut tässä aika. Mä yritän vaan, ettei ne ihan täältä kauhean korkealta niin tipaha, mutta... Joku taisti kohta tästä. Pitää niin oppia kuitenkin. Niin, kun joku otti suunnilleen spurtin tästä tähän ja sitten se maailman loppukin tässä. Mitä Uuno? Ai vai onko se kilpuri? Joku kerma.